Melontaretkellä tarvitaan aika paljon tavaraa, yleensä semmoisen parin IKEA-kassillisen verran. Miten sellaisen tavaramäärän saa mahtumaan tällaisen retkikajakkiin ja miten se kannattaa pakata niin, että melominen on turvallista ja mukavaa? Sitä me katsotaan nyt tällä videolla. Yön yli kestävälle melontaretkelle tarvitaan mukaan kaikki melomiseen, leiriytymiseen ja ruoanlaittoon tarvittavat varusteet sekä joukko turvavälineitä. Juomakelpoista vettä on saaristossa huonosti tarjolla, joten sitä on syytä ottaa mukaan noin 3 litraa päivää kohden. Kaikki kastuvat tavarat tulee pakata vesitiiviisiin kestäviin pakkauspusseihin. Erityisesti vaatteet ja makuupussi tulee suojata huolella. Noin 10-litraiset pussit on helppo sujuttaa kansiluukuista. Säilyketölkit ja astiat voi pakata irrallisinakin. Isot pakkauspussit voi laittaa kajakkiin avoimina ja täyttää vasta luukussa. Kajakin painopisteen tulisi olla mahdollisimman alhaalla ja keskellä. Raskaat tavarat, kuten vesi ja ruoka, tulisi siksi sijoittaa lähelle melojaa. Kannelle ei kannata laittaa ainakaan painavia tai suuria tavaroita. Ne muuttavat painopistettä, haittavat pelastautumista ja ottavat tuulta. Päivän aikana tarvittavat lounasvarusteet ja vaatteet kannattaa pakata yhteen luukkuun niin, että ne ovat helposti saatavilla. Päiväluukusta saa otettua aurinkolasit ja naposteltavat myös melonnan aikana. Jalkatukien taakse voi tarvittaessa pakata tavaroita, kunhan varmistaa, etteivät ne liiku, ja tuki poistumista hätätilanteessa. Painon tulisi sijoittua symmetrisesti melojan vasemmalle ja oikealle puolelle, jotta kajakki ui suorassa. Myötätuulessa kajakin voi pakata vähän takapainoiseksi, muuten sen on hyvä olla melko tasapainoinen keulan ja perän suhteen. Jokainen kajakki on yksilö ja vaatii omanlaisensa pakkaustekniikan, jonka oppii ajan myötä. Melojan yksi turvavaruste on puhelin vesitiiviissä pussissa, jonka läpi voi soittaa. Myös aurinkolasit ja hattu on hyvä varmistaa, jotteivät ne lähde veden tai tuulen mukaan. There are rogues sucking life from my garden. I paddle my canoe to you.